tiedä. Marjetta! Minun rakkaani. Toisen löysi. Ja niin lähtit. Marjetta! Helvet! Yi vittu, et haise vaan! Ui saatana! Me vittu! Mainita, että lähetin pelin kehittäjälle suuret kiitokset tästä pelistä, kuinka loistavan pelin on tehnyt, ja pistin samalla linkin tämän videon introon, ja me saatiin kehittäjältä tämmönen viesti. Ilman sen suurempia läpinäytä mennään suoraan pelin perkkyne. Minä olen kasannut tämän auton tähän asti. Tää näyttää jopa siltä, että me saadaan tää joskus kasaan. Tosin en ole todellakaan ilman ohjeita tätä tehnyt. Mä en saanut tähän varmaan laittaa, kun on karvanopat ja nekin tippuu itsestään. Meillä ei ole täällä enää kuin tämän verran roinaa laitettavana. Nyt sinä näet, minkä takia minun nimeni on lentävä sirkkeli. Tiuu! Niin kuin tässä voi pissata. Niin tässä pitäisi pystyä myös käymään krapulapaskalla. Laita nyt saatana kiinni se äkkiä teotosen ranttia sieltä. Niin, jos ihmettelette nyt tätä minun ruokani määrää ja tätä kaljan määrää. Niin, mä oon ilmeisesti seivannut sen johonkin semmoiseen kohtaan, että mä en ollut Teimolle velkaa siinä, kun muutama sata jörppää, ei kun marsua siis. Niin mä kävin maksaa ne pois. Mutta ei ole pelkoa, kun mä sieltä vielä varastan ja terrorisoin Teimoa edelleen. Kai jumalauta, sieltä uskaltaa taas soittaa satana, kun mä yritän puhua jotain mitään. Terve vaan, että... Jaa. Mä todellakin odotan sitä konekivääripäivitystä. Voitte sitten vaan kuvitella, että... Mutta Teimo tykkää sitten siitä, kun mie menen sinne kauppaan sen konepistolarin kanssa, perkele. Missä on meidän vitura? Moi! Mitä mun typykkä? Taas olet saatanen sika jättänyt mut yksin tänne moneksi päivää. Anna viimeinen kerta, onko selvä? Täällä on ruokaa pitkin mäkiä, kukaan on tänne tällain heitellyt? Rillimakkara. Eli silmälasimakkara. Ehkä mä koitan silti räpeltää itse ton auton kuntoon, vaikkei siitä mitään tulekaan. Tuotta. Mitenkäs minä sen nyt sanoisin, mutta älä perkele soittele tänne. Ja kun mä saatais tuo ei oikeesti laitettua, no ei oo pelkoa. Onks se siellä päinkin? No on se aivan keskellä. No ei oo kyllä siellä päinkin. Mulla on moottorin laito kesken, olen soitan ikinä näytä pepi. Sehän vinossakin, saatana. Kuka helvetti sen vinoon laittoi? Heippa. Heippa. Mä en kyllä tämmösiä paskaperseitä nähnyt vielä ikinä missään. Kaikilla on likakaivot samaan aikaan täys. Mä en osaa ittees paskantaa. Mutta mä saan kustaa! Väitettekö te nyt oikeesti, että mä niinku osuin muka
neljännellä kertaa kohilleen. Niin mikäköhän koko tää nyt oli sitten? Kyyppi! Tää on kyllä ripullisin kylä, mitä mä oon ikinä nähnyt. Se on siellä! Tuolla sisällä, tuolla auton sisällä, tuo moottori. Onks se ihan niin vitu vinossakin? Onks se oikee päin? Siinä on kai se... Ei, no ne... Ehkä mä katson kuitenkin sen lopun siitä. Tää oli nyt niinku mun mielestä aivan täysin kasassa ja tää oli niinku niin oikein tehty kuin vaan olla ja pystyy. Tää niinku huomasitte vähän aika sitten, kun mä viskoin tätä meni. Tätä meidän lentävää sirkkeliä tässä ja täällä on vielä tämmönenkin. Ja mä rupesin ihmettelemään, että mistäköhän tommoset puuttuu, niin mistäköhän ne puuttuis? Ne puuttuu tästä vitun koneen sisältä! Eli mun pitäis nyt... ottaa toi kone kokonaan veke, purkaa se... ja laittaa nämä kaksi sinne ja laittaa se kone tonne takaisin. Eli eipä päässyt ralleihin vielä tänäkään lauantaina, ainakaan tällä vehkeellä. No, eiköhän me keksitä jotain muutakin. Haloo! Meidän likakaivojan. Jaa. Meillä on sellainen pieni mahdollisuus, että me viedäänkin vitura sinne laittoon ja lyödään sinne sitä termiahdinta ja ahdinta ja ahtimen sisään toista ahdinta, minkä sisällä on vielä isompi ahdin. Miten voi olla ahtimen sisällä vielä isompi ahdin? No meidän viturassa voi olla. Ja kun juo maitua, mä haluan heittää... Mä heitän tuolla satsumalla tota maitoa. Minä heitän tällä maidolla tuota satsumaa. Pyrkele! Jaa, se lensi ohi nyt. Mä menen tänne paskasäiliöön mököttäänsi. Hei, täällähän on vaikka mitä, mä en ois tajunnut, että lehdessä voi olla enemmänkin kuin yksi aukeama tekstiä. Europaska, europeiska, euro, se on europaska. Lepagrydi penkin päälle, pitkällä kun räkä lentää näyttöön asti. Vlpane, ei oo yhtään alapinen näköinen CT-soitin. Sinä jäät nyt siihen kiltisti näin. Onko selvä? Kyllä tämä on selvä, kyllä on erittäin selvä, kyllä on selvä. Näin. Ja siitä et piilota sitä taas yhtään mihinkään. En piilota nyt viimeisikään, satana kusipä. No niin, nyt käydään katsastamassa sitten, että onko Fleetharn halukas. Kuunaamaan meidän vituraan! Nyt Teimo, perkele, mä ajan ojaa sun takia! Teimo olisikin varmaan todella pahoillaan siitä, että minä menehdyn. Siis miten voi ihminen olla niin idiootti? Katselee sitä tutoriaalia. Sitten heittelee pitkin mäkiä kuitenkin ne kaikki osat, mitä siinä on. En mä tämmöstä tarvi, mikä tää on. En mä tiedä, mikä tää on, heitä helvettiin se. Jos me otetaan tää kaivon kansi mukaan, niin... Me muuten tehdään nyt niin. Me otetaan tää kaivon kansi mukaan, koska jos me vedetään katolle johonkin, niin mulla on sitten joku työkalu, millä minä saan tämän helvetin rottelon pois sieltä montusta. Tää! No lähetä sinne, heitä sinne! Ja. Miksi sinä et ollut yhteistyöhaluinen sen kaivonkannen kanssa? Koska minä olen sun pomputeltavana, satana! Morjens! Avaa se saatanan ovi, runkkari! Äijä kyttää siä saatana, eikä päästä mua sisään! Katsokaa! Minulle kasvoi yhtäkkiä vartalo ja kädet ja jalat. Ja kaljapullo. Nyt minä osaan polttaa tupakkiakin naamallani. Me ei saada satsumaa kasaan, me ei saada vituraa laitettua. Me ei.
Mä ollaan lavuaarissa! Jaa. Mä en muutenkaan ymmärrä, tämähän turhaa työtä. Mitä järkeä tässä on, kun sä haluat sen raktorilli sen eikä peräkärryllistä? Että niinku mitte? Rätiräipätiräipätiräi. On tavan Antti ja Sandran järvi. Se on ison talon Rantti ja Annan järvi, että sä tiedät. Tää on kyllä niin turvallista touhua, että... Niin en saa puita halki, ei kun en saa. Kännissä on mukavempi olla selvinpäin. Hei rakas! Mä laitan taloksen riveri perkele, mitä aina pitää katsoa, että kännissä on pinaa saatana! En minä ole ottanut, mulla on insuliinikohtaus. Hei vaan rakas! Ne nukkuun pääsi kuntoon senkin sika! Helvettiä, mä join eilen. Telkkaristakaan ei tuu kun tämmöstä. Mä oon siellä kattonut kiinalaista riisisotaa. Lauantai, mitä kello? 8, me keretään sinne pralliin kerrankin. Sullahan on poika nälkäkin, älä sitä siihen laita ja istu läskillä perseellä sitä linttaan, kun laitat sen siihen. No niin, kyllä sulla on ihan rallifiilikset sullakin. Niin onki, ha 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 ha! Ja mä todellakin, jos tällä vaan tällä ropposella pystyy osallistumaan siihen, niin todellakin osallistun. Kyllä mä sitä 2-3 päänahkaa otan, vaikka olis mimmosia Grönholmeja. Tai räikkösiä. Älä yhtään yritä. Mä tiedän, että sä oot mulle vihanen, mut sun ei silti tarvi yhtään yrittää tommosia asioita minulle tehdä senkin. Pyllypää. Toisko ois kiva löytää, että tässä on se hirvi. Tai toivottavasti tehdä. No koitan nyt jumalauta pysyä sillä tiellä, aina kun mä rupean selvittää jotain. Ja sinä saatana toisena. Hän ihan oikein sulle! Tähän saisi tehdä sillä lailla niinku 863 peuraa, niin taas semmonen kotosempi tunnelma tässä. Ja sitten jäniksiä juoksee tohon tielle ja supikoiria, pesukarhuja ja tapiireja ja... Tää on kun vanha Vectra, saadaan me pöllittyä se! Ois tää kauankin ollut tää sun oppelis tässä. Sieltä kasvaa nimittäin ne heinät sen läpi. No ihan tämmöisellä autolla mitään voi tehdä. Ei yhtään mitään voi tehdä. Älä! Mitä? Mitä tää ei ole? Kummonen perversi tää ukko on? Haarat levällään, kun mä tuun täältä tällä lailla. Ota sieltä vaan, kyllä, täältä pesee perkä. Joo. Suuret pahoittelut nyt tästä, mutta... Täällä meidän kylässä, kun ei ole naisia, niin joudun turvautumaan tämmöseen. Mä enpä sen sua näyttänyt paljon haittaa, mutta mulle jää tästä elinikäiset traumat. Mä olitte viimeinen pisara, jumalata! Mä käyn täällä huunaamassa jotain vanhaa puliukkoa mieluummin, kun elät mulla! Siinähän se meidän jumalata fleetari on. Haluatko saman kohtelun kuin toi äskönen? Mitä? Ei tää nyt onnistu tää sun ajo, koska tää auto ei oo leimassa. Sun pitää kun ne katsastaa se. Et lähes nyt meneen täältä. No laita itse siihen tupakkiin tuolta vittu! Ai mulla ei oo niinku mikään auto leimalla. No eipä poliisit kuitenkaan huomannut. Se ei uskaltanut päästää mua mukaan tohon, koska se pelkäs, että mä voitan tällä leivänpaahtimen näköisellä syöksysämpylällä kaikki. Joka miehen kiihdytyspäivässä, niin me ei mihinkään kiihdytyspäiviin ole tulossa.
Täällä on järvessä puita, jumalauta. Tääkin video oli taas niinku ihan kikkailua. Ei tästäkään tullut yhtään mitään. Ensi video mä todellakin kyllä lupaan sen, että se satsuma on kunnossa ja sitten me mennään vaikka väkisin katsastaansa. Ei tää voi olla oikeesti tämmöstä, että joka ikinä kerta kun tästä yrittää saada jotain spectacular video, niin mistään ei tuu mitään. Mitä? En mä tehny mitään, mutta tää mun auto tekee. Tää ei pysähtynyt! Mikä me menee? Oli aika hieno harhautusliike! Nyt ne ei tiedä yhtään ne puliisit, missä mä oon. Nyt heität sen sillä ihan ylivoltilla siitä. Heitä se keskelle tietä. Ei, kun heität sen auton tyhmä. Kato nyt, se yrittää itsekin jo työntää itse itseään. Anna sitä vauhtia vähän. Se oli sit taas semmonen rupeama tällä kertaa. Tää on todellakin infernaalisen vaikea peli, tai sitten eihän siinä tietynkään ole minkäännäköistä syytä, että katsot sitä tutoriaalia ja heittelet silti joka toisen osan pois, mitä käsketään laittamaan kiinni, niin kuin minä tein. Junttista kiittää ja kuittaa jälleen. Jättäkää ihmeessä peukalo, jos piditte videosta. Ja kommentoikaa ihmeessä videota. Näemme seuraavalla kertaa taas. Moro!